I'm gonna go shopping. Hello everyone, welcome to another video. Playing with my brothers again. What the flip? What the flip was that? I'm gonna go shopping. Tung sahur. Tung sahur. Tralalero tralala. Tung sahur. Trallallero trallaa. Mä editasin niin hyvin. Trallallero trallaa. Okei. Robin. Seaport Speedy. Tässä on Fletcher. Oho. Mennäänkö sinne? No joo, mä jo sain sen yksi kerta, Magic se on Boss, ihan Magic helppo. Boss. Ah. Koska ennen näkyy. Eikö sä muista, mitä Fletcher Kane sanoi? Siinä yhdessä radiossa. Hän sanoi, että I will destroy magic into becoming mine. Oho. No niin. Ländä ei oo tyhmä Ländä ei oo tilpiko. Wow, mä juoksen tosi nopeasti. Oleks se juoksemassa tosi nopeasti? Mä juoksen ihan liian nopeasti. Trallallero trallallaa. Tung sahur. Yeah. Ah, Tää yrittää ottaa onks joku täällä? Ja täällä on joku tyyppi. Otan se Daigon kaveri. Ei kun Daigon veli. Kuka? Siis se on, ota se noin. Tappamassa Fletcher. Valo! On täällä tyyppejä. Mulla on se medaljon.
Aha, grenade launcher. Kato miten nopeasti mä menen. Mä pistin hyppää Riverin yli. Onko se siis medallion nyt? Joo, mulla. Ah, hyvä. Mulla on myös tää Mythic. Ihminen. Mikä mythic? Tää Mythic! Mikä mythic? Baron's Double Down Pistol. Mammoth. Se Mythic Mammoth. Ja aika huono. Aika hyvä. Ei mennä. Ei mennä. Hei, ei mennä sinne. Mitä? Miksi nää ei osu? Se on jo down. Haluatko sen? Kato, Rafa, toi golden effect ja tää juoksemus. Robin, kato miten nopeasti mä meen. Jahuu, täällä on ihminen. Noniin. Ihminen. Tuolla on ihminen. Se zoonissa. Ei. Se on bot. Ota Remi, saaks mä nopeesti ton? No, tapetaan nää botit. Mä teen megana damagea. Aha. Mä teen tosi paljon damagea. Kenelläkään thermite. Robin, se ei tee damagea. Mulla on thermite nyt. Onks se tota rokettaa? Mä otan muuta. Bro. Hei. Don't steal my loot. Ei miellä stealaa mun loot. Oho. Mä otan tän. Mä otan tän charge. Täällä se ei saatu mythickiä, mulla ei oo mitään mythic. Mä en sanonut mitään mythickiä ainakaan. What?
Okei, Rafa. Ei kyllä mä sain Mythicin. Joo mä sain Mythicin. Mä en tiedä mikä. Se Pressed Pistol Mythic. Mikä? Miksi? Niinku heti. Älä varasta. Nyt ihmisiä tietää, missä me ollaan. Ja. Mulla on Air Sprite. Ehkä täällä Vaultissa on vielä tyyppejä. Aja. Tuolla on. Ihminen. Ihmisiä. 95. Ihminen niinku sä. Ihminen samasta. Joo, samasta skin. Se 3. Okei, hyvä. No niin. Aika hyvä. Sit sun pitää spämmää ja mennä tyyppien bokseihin. Vaan spämmää sitä. Ja mene junaan. Niin, mä oon junassa. What? Miten mä saadaan nää? Tappaa. Se on mekana. Ei mut. Orovin, mut tapetaan Joo, kappa. älä. Lähe ehkä. Meillä ei Onneksi oo mulla on thermite. tää med. Meillä ei oo thermite, Remi. Tässä on tyyppejä. Niin, koska tosta Turtista saa redmis. Ei kun thermitea. No, mä lähdin, koska mä kuolen. Ja no niin tekee liikaa damaa. Tossa on ihminen! Bro! Oho, Remi, sä lennät. Noniin. Oho! Mitä Remi? Auttakaa, tää ihminen on täällä, Robin! Mä kuolen, Robin. Nyt ne sai mun medallions kaikki. Ei saa. Rafa, älä ota mun medallion ja mun Mythic Trini. Robin, sit anna se mulle, okei? Kerran mennään riipuun. Rafa, voiko sä ottaa mun Suppressed Pistol minis? Rafa, mä tarvitsen. Joo. Joo, sun Mythic! Ahaa, saiko sä tän siltä? Joo. Eikö sä saanut tätä? Ei kyllä, mä sain sen. Rafa, ota ne 2! Minkä sä sait? Tyttö. On 2 apple. Tai tää. Mä sain sen, missä on se Double Baron. Mutta Rafa, mä sain siitä autosta ton Suppressed Pistol. Ja Rafa, älä jätä se tohon. Mä haluan sen. Kerran mä riipuuttasin. Eli se vaan menen Black Markettiin ehkä. Aha, anna se nyt. Remi nää Anna mun Remi nää medallion. kansit ei oo niin tärkeitä kuitenkaan, että sun ei tarvii rakea. No time for race. Sä oot third. En. Varmaan, mä oon täällä alhaalla. Let's Okei, go. Rafa, anna mun, Epic raha pump. mun medallion. Okei, nyt mä tuun. Mä oon valmis tulemaan. Ei, mä vaan treenaan.
Oho, hyvä. Mä alan mennä zonein päin vähän. Pitää löytää vähän fights. Mä haluaisin. Mä otan sen. Ota auton. Okei, missä? Okei. Mä en tulla tänne alas. Täällä ei enää ole eksaa. Me meni kuin Masked Meadows. Rafa, mistä pääsee alas? Täällä on tätä builds. Tästä pääsee alas. Ja shotgun. Ja koi mä en tarvitse shotgun. Minkä? Ja täällä on vaan lootia maassa. Joo, haluaisin. Mä ostan tän. Tosi hyvä. Niin onkin. Ai mikä? Mä vahingossa anglasin tän botin. Tää botti on angry. Ja tulkaa autolla zoneen. Misty Meadows. Onks vielä jotain? Toi ihminen, toi bossi. Niin. Oho, no fuel. Remi, käytetään pelissä. Okei, Rafa. Mut Rafa, oota hetki, mäkin. Varmaan tuolla ylhäällä. Varmaan tuolla mä oon. Ei Remi, älä käynnistä tämä. Rafa, too late. Mä en käytin. Ja mä menen tonne mountainiin, tässä on tyyppejä. Tulkaa, mennään fights. Ottakaa auto, itse. Mä tapan tän bossin ekana. Eereni. Pitää tappaa oikeet ihmisiä. Täällä on players. Oi. Tapoin tuolla. Yksi tyyppi aika low. Ja se on low. Bro! Oho, noniin. Aika helppo. Let's go. Okei, uudelleen, mutta me ei saatu paljon killsejä, mutta ei se haittaa. Mä vaan sain 0. Saatiin kaikki krää. Mä voitin Crownilla. Mä voitin Crownilla. I don't know, guys. I don't know if you can hear me through this microphone, but if you can, it's super loud. Ouch! Ooh, big moves. Go. Sexy lady, whoop, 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 whoop,
saas Magic Moses? Tänne. Tohon. Minne me nyt mennään? Jotain. Confirmattiin. Kaikki, confirmaa. Mä ring on the bell. Ai, tyypillä on paremmat dropouts. Mene tonne tavallaan. Vaan me. Toi chesti on mun. No tässä on yksi chesti ja chesti on mun. Rafa! Mä sain Purple Mammoth. Oh my god. Ja Outlaw Shotgun. Tää tyyppi Rafa. Milloin aloitetaan? Assais. Älä. Vaikka miksi. Ammo? Varkaa. Hyvä, sen loot on nyt mun loot. Toi on mun sniper, kiitos. Okei, haluttiinko sen ring? Jep. Ai mitä, ring? Fight! Oh, no. Vai. Lähtöin boss. On ihminen! Kakka! Oikein. Jep. Mark. Tuolla ylhäällä. Okei. Nyt. Tähän. Oi. Okei, Rafa. Rafa, go. Ei! Tää! Jep. Toi yritti get over haamme. Ei Remit, voittaa kaikkea. Jahii! Mikä toi? Jahii! Mikä to? Se shotgun ammoot mulla. Mulla on just shotgun ammoa. Täällä mä meluutan. Se oli mun. Ei saa haittaa. No joo. Mutta mulla ei ole medallion. Täällä on tyyppejä. Eiku ei, mulla on medallion. Tännehän. Hyvä, mä hiilaan täällä. Tän toiseen. Tää sniper. Täällä on näitä chug. Juttuja. Haluatte rikkaa. Mä haluan. Okei. Mä rikon 2. Hyvä, Rafael. Tää ice. Okei, nyt mennään zone. Älä plää. Mä hiilaan. Rafa, mä halusin sen lootin eikä sun.
Ota se meru oikein. Sun pitää itse saada. Rafa, mä en tarvitse hiileä! Ei niin. Rafa, voiko sä pluggaa... Rafa, ota. Launchpad. Rafael! Ota kakkaa! Rafa! Laita... Battery! Rafa, battery! Battery. Ota se tosta pois. Kakkaa, en mä tiedä mitä paljon edes mulla on. Nyt tulkaa. Bro, en mä pysty! Battery low! Oi. Kakka. Okay, plugged in. Battery plugged in. Okay, Rafa. Bro, ota ite. Mä en tarvinnut Chug Splasherstia, Rafael. Mutta mun ei pidä antaa Rafa, muistaksä? Ja minä oon new player. Sinä olet nyt. Se auta. Täällä Sub-Zerolla. Sub-Zero kokakin. Se on hyvä kävellä veden päällä. Ups, tää oli vahinko. Kun mä teen tän safeen. Mä teen safeen. Ravi, jos sä löydät semmosen laserin, Rafa, mä teen safeen. Okei, tulkaa auttaa vähän. Mä tuunkin. Miten tää toimii ilman tyrmäisiä? Mä en siis. Oho, Toi on mun. collateral. Eremi, saaks mä oikeestaan? Mä oon mega pro sillä. Mä otin sen. Mä oon parempi sillä. Et ole. Joo. Mä hyppään bokseihin. Okei, kyllä sä voit pitää sen saada. Se oli mulla. Haluatko sä sen, saaks mä sen Rafa? Sit sä saat tän sä saat tän Hollow Twister sininen. Joo, se oli sillä. Tällä medallion. Kysyt Microsoft. 14, 23. Oh! Onko tuo fightiin? Joo, tosi paljon. Ai junassa. Ai jaa. Tarvitsen sen tosi paljon hiileä. Päin nähdä. Ai. Legendary Bird Strike. Mä en edes otas. Chug. Okei, mä sain sen. Oh. Let's go, Mythic Pump. Let's go. Ja Rocket Launcher tää. Haluatko joku tän? On pro. Let's go, Mythic Pump skills. Ei, mulla on vaan yksi. Okei. Ai mä voin antaa Rocketsei. Okei, nice. Mä ehkä
Mulla on 13. Ei, mutta Rocket on parempi. What? Tässä on Rocket, eikö? Okei. Mutta tässä on Mystic Power. Oho, hyvä. Mä haluaisin. Okei. Joo. Ja mennään katsomaan, täällä meidän edessä on noin medallion kitit. Ei rushata ne. Tossa. Näin on oikein. Ei yhtä. Ne on huonoja. Ne on ihan tässä mun edessä. Jos ne on huonoja, miten ne sai medallions? En mä tiedä. Joo, sä sanot, en mä tiedä, siitä on ne hyviä. Okei. Ei ne vähän rakee mulla. Mutta yksi, niin se medalli-ihminen on Stormissa. Ei tää on hyvä. Okei. Mun pitää hiivaa maksaa. Älä liiku, Rafa. Mä taisin saada 2, kun saatiin mun mielestä. Ja no niin, tossa on merkis. Ja. Laita se meidän päälle. Käytä vaan Chug-Jugin napsaa loppuun. No on sen merkis. Raha, mä laitan. Nopeet. Tuolla on Mythic Baron. Okei, haluatko sä tän Legendary? Jaa. Collateral. Joo. Tää on vai Crown. Okei, hyvä. Ja nyt meillä on vähän pro. Sulla on vielä yksi tyyppi. Hyvä. Ja nyt mä en vaan rushaa kaikki. Enhanced Pump ja Hollow. Mulla on kaksi Mythickiä, yksi Legendary, yksi Epic ja yksi Ankaa. Onko tossa Rift? Ei. Tässä on toinen medallion siinä. Mountainilla varmaan. Ja tuolla. Kat tuolla. Se pystyy viime asteen. Omega low. Se on ihan sika low. Come on, hit. Okay. Ja meidän Mä push. seuraan tuolla Rafael. Okei, hyvä. Yes. Guess. Try hard out. Ja mennäänkö tänne zoniin vaan? Ei fightata nyt vielä. Ne on aika hyviä. What? Sä daha. Ei. Joo, ehkä tuu takaa. Ihan sikana. Aina tulee. What on mega low? Oli pakko lähteä. Ei. Kerran. Ei. Erä vaan. What? Mä en oikein tykkää tästä. Okei, Rafa, mä tuun. Mites? Okei. Vielä se viimeinen teammate, mä sais aika low. Oho. Mulla on tää exploding juttu. Missä on sisällä?
Joo, mä tarvitsen termite. Ai siis onko se oikea pää? Tässä ei oo oikeeta pöö. Aha. Full of termite. Löysin Hän on termite. täällä. Tää talo. No on tässä isossa buildingissa sai alhaalla. Mitä on mun mielestä 3? Tässä on termite. Ja ne on tässä talossa rapa. Missä mä oon nyt? Tää oikein ihminen, sillä on Midas drum gun. Oh, Midas drum gun. Missä kaikki nää riivuttaa sitä? Älä jätä sen. Okei. Se riivut. Ja sain sen. Okei, Rafa, mä tuon... Ehkä yritän ottaa Remin kortti. Tai meidän ei tarvitse ottaa korttia. Mä vaan reboottaa Remin. What, mitä mä teen? Mä vaan reboottaan. Rafa, yrität sä kuolla. Ai niin. Mä ostan. Okei, Remi, mä reboottaan nyt sua. Ravi. Ja mulla... Ravi. Älä kuole. Sillä... Ota launchpad pois. Lähde pois. Rafa. Robin. Varoa, koska yhdellä ihmisellä Joo, mä kuolen. on Midas drum gun. Joo. Okei, Remi, mennään nyt pois. Tää lyyttaa. Se jäbä on tuolla, ei Remi, pitää lähteä pois, tuolla ylhäällä on se tyyppi, Remi. Ei oo. Mä sain yhden tyypin. Hyvä, mä lähden tuomiosta pois. Yeah. Yeah. Okei, mä sain toisen. Yeah. Joo. Okei. What? Nyt on 5 tick. Mä sain sen Ja se drum menee gunin, tän. Remi. Sain drum gunin. Tän. Sain drum gunin. Okei. Tai mulla on... Okei. Mä oon ihan täällä. Mut pystyy vieläkin revivata. Onhan tää aika iso paha zone. Okei. Pääseks mä ees? Oh! Tää ostaa näitä hiiviä. Okei. Jääkö tää on zone hidas?
Okei, mä yritän tappaa näin. Eva. Sain yhden. Ei! Kun mä melkein kuolin. Mitä ei oo veteen. Miksi? Mä en tiedä pääse. Ja mä en pääse. Mennään vaan zooniin. Ravi! Takana! Ja. Myös sulla mainitsi ramsa. Mä en vaan hiivaa. Kai mä en spämmää ton kinikalla. Mitä tää ajat? Mä yritän auttaa sua. Noniin. Mulla on 2 minuuttia. Aha. Se tuntuu, että se on 13 tikki. Ei. Olet saa nalattanut. Oh, let's go. Yes, go! Sai crown. Noniin. Mä sain Victory Royale! Wow! Let's go. Third place with black! Wow! Ring ding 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 dong! Bye guys! See you in the next video!